hienoja kuvia. Me lähdetään tuolla Jarni, niin teillä on hommat klaan. Joo, kiitos. Joo, se on väkisin, kun se tulee niin vinoin ne köydet, ei sille voi mitään, mutta se on nyt niin kireä, kun se sen saa ja sitten... No himmaa, siinä vaiheessa kun se lähtee, niin venttiiliä kiinni ja himmaa. Avaat vähän ja sit saat kiinni ja sit taas avaat, annat sinne pikkusen volukseen ja... Sit se ensin kääntyy siellä se pohja vaakatasoon ja sit sen jälkeen se vasta lähtee nousemaan. Rupeeko tulee? Kate nousee. Nyt tulee. Katu tulee. Joo. Sieltä tulee. Joo, se oli ihan hyvä. Ihan hyvä. Jep. Ok. Odotetaan ensin rastin johtajalta. Nyt on vähän loitummat tunnit. Jep.